Minä en tiedä, näkyykö tässä mitään kuvaa. En tiedä, näkyykö siinä yhtään mitään. Nyt on niin pimeää. Tulin talliin ja teen iltatallirutiinin ja nyt kuvaan tämän normaalin iltatallin ja kengät. Niin kuvaan tän ja sitten mä oon tehnyt tänään blogiin paljon päivityksiä. Olen muun muassa tehnyt tänään uuden ulkoasun. Sitten tein videon, josta pääset tästä. Tästä pääset videon. Tein videon, kun koirani, 1-vuotias Karjalan karhukoira ja Norjan harmaakoira, eli sekoitus, näkee ton pyryn. Tein siitä videon ja sitten tein tonne Kaktun pannerikisaan, tämän näköisen pannerin. Ja sitten tässä kun ensi viikolla lähdetään taas käymään Hööksissä, niin tulee arvonta ja arvonta-aikaan osallistua, arvontaan pystyy osallistumaan liittymällä blogin lukijaksi ja kommentoimalla tonne blogin alussa-kommentin, eli blogin, ei YouTuben, vaan blogin. Kommentoimalla osallistuun ja sitten oman sähköpostiosoitteen. Ja arvontaan en tiedä vielä mitä tulee, mutta olen suunnitellut, että arvon jonkunnäköisen vaatteen, taikka sitten hevoselle harjan tai jonkun. En ole vielä varma. Koiperhonen. Täällä lentelee koiperhonen. Miten se menee? Mä yritän olla kuvaamatta kauhean sekavaa, koska mulla ei ole kamerajalakaan sitä niin sanottua kameran satulaa. Eli mikä tulee kameran alle, mulla ei ole sitä, niin mä yritän kuvata silleen, että ei tulisi kauhean sekava. Mä otan nyt tosta heiniä. Siinä auto. Otan tosta vähän heiniä mukaan ja tuon tonne tyyliin. No tapa oli tosi loppu. Mä en tiedä yhtään onko tämä tarkka, mutta mä lähden nyt hakemaan hevosia sisälle. Ja täällä on sitä vähän sikapimeää. Täällä on +0 astetta lämpötila. Täällä on tämmönen tosi inhottava härkäkeli. Ja toivottavasti nämä lumet ei nyt pääse sulamaan. Eli mä en varmaan pysty kuvaamaan vasta kun mä oon saanut hevoset kiinni, koska täällä ei oikeasti näe yhtään mitään. Eli nyt mä menen hakemaan hevosta sisälle ja sitten kuvaan loppuun tämän rutiinin. Täällä on aivan sikapimeetä. Mutta siinä jo pyry onkin. Täällä ei näe mitään, joten mä lopetan tämän kuvaamisen. No niin, nyt mä saan ainakin tamman tuosta. Hei, nyt sinä odotat. Vähän kiireinen tämä minun hevonen tässä. Hei, nyt! Nyt oikeesti! Mä en saanut pyryä taaskaan kiinni, koska se on niin vammainen. Tämä on vaan hemmetin epätarkka, joten mä kuvaan kohta lisää. Sitten teen uuden reissun ajalle, koska pyry ei antanut minulle kiinni. Ja minä olen päättänyt, että minä en anna sille periksi, koska se on oppinut siihen, että se otetaan, tai niinku se pääsee aina aamulla irti ulos ja sitten illalla irti. Ja minä en anna sille sitä periksi, koska se on huono homma. Siinä kiinniottossa ei mennyt kovaa. Se on aina semmoinen, että aina kun tamma lähtee ja se ei pääse mihinkään, niin se antaa nätisti kiinni. Mutta jos sitä yrittää mennä sille, että otetaan tammaan tarrassa, niin se ei anna mitenkään kiinni. Ehkä leivällä, jos silläkään. Mä päätän tänään venytellä tän jalkoja ynnä muuta, koska tää on ollut vähän jumissa nytten lähiaikoina.
Ja se ei ole todellakaan kivaa, kun se on jumissa, sillä ei voi tehdä mitään ratsastamissakaan. Venyttelen sitä jalkaa ja sitten mä varmaan ainakin semmoisia normaalia pikkuvenytyksiä, jalkoja eteen ja taakse, etusia takaisin. Normaali venytystä, mä otan nyt tätä loimen pois. Niin. Mä laitoin sinne vähän puruja, tuolla on vähän pissaa, mutta ne on semmosia, jotka ei lähde kovin hyvin. Ja mä venyttelin vähän pyryä. Se on ihan oikeasti, se on jumissa oikealle. Ja pitää alkaa menemään oikealla kerrosta enemmän. Koska ei ole todellakaan kiva, että se on oikea justiinsa jumissa, koska se on se, mitä me eniten treenataan. Mutta koska ravisuntahan on aina vasen. Se on oikealle tosi jumissa. Niin pitäisi alkaa sitten vähän enemmän ratsastamaan. Nyt mä laitan vedet. Tässä onkin pikkuisen vettä. Mä vien nämä tänne tammalle. Täytyy jättää varmaan nämä ovet auki. Mä pääsen sisälle. Tää on vähän vaikeaa, koska mun pitää ottaa yhdellä kädellä. Pimeää ei näe mitään. Sinne sitä meni. Noin, astia täynnä. Tää on niinku ihan tämmönen perus talliarki, mikä me pidetään. Mun täytyy varmaan nyt ainakin säännöllisesti pari viikkoa venytellä 2 tai 3 kertaa viikossa pyryä, koska on niin jumissa. Ukko! Mitä ukko? Koska se on niin jumissa. No niin, nyt mä oon laittanut vedet. Tää on kauhean jäykkä vetää auki. Hetkinen, mun täytyy laittaa kamera vähän tonne. Tää ovi on ihan oikeesti aivan kamalan jäykkä. Ja mä laitan nyt rehut. Ja tosiaan tulee ihan tämmöstä normaalia Racing Bricksia. Tämmöstä ihan normaalia, ne syö ihan tämmöstä normaalia täysrehua. Racing Bricks. On tämmönen normaali rehu. On kyllä tosi hyvä rehua. Ja tässä sitten nostan tuohon noin sankot. Meillä on tämmönen normikauha, tämmönen litran kauha. Ne alkoi sillä tepisemään. Elikkä mä laitan, nyt kun meillä on leipää, niin mä otan tämmösen vajaan kauhallisen. Mä laitan tammalle. Ja sitten pyrylle tulee pelkästään tämmönen kauhallinen, koska se on muuten niin virtainen. Mä laitan tammalle vielä puolikkaan tämmösen kauhan. Sitten me ruukataan laittaa leipiä. Koska leipä on tosi hyvä lisuke. Vaikka se onkin semmoista, joka lihottaa hevosta, mutta siinä on kaikkea semmosia hyviä, mitä hevosen kannattaa saada. Näin. Mä en tiedä, mitä se näkyy, koska mun täytyy itse keskittyä tähän laittamiseen. Nyt tulikin oivannus. Näin. Elikkä nyt tulee ihan reilusti leipää. Nyt tulee aivan reilu leipäkasa molemmille. Ja näitä ne sitten syöpiä briksiä ja sitten noita leipiä. Koska leivistä ne saapi kaiken näköistä hyviä vitamiineja. Ja semmoisen tämän tarvii. Noin. Sitten vaan annetaan hevosille. Noin. Yleensä mä annan tammalle aina ensimmäisenä. Koska se on semmoinen, se on semmoinen, että se saattaa alkaa potkia seiniä, jos vaan kaveri saa rehut eikä toinen. Eli hän, jos ei saa rehuja. Sillä me annetaan aina tammalle ensin. Eli tässä on tämä meidän normaali tallirutiini. Eli ihan normaalisti heinät laitetaan eka. Täällä on ensin puistetaan karsinat, heinät, hevoset, vedet, rehut, vedet. Meillä laitetaan 2 kertaa päivässä vettä, koska nää juopi ihan hirveästi. Ja sitten jos on jotakin, niin esimerkiksi nyt tulee pyrrätään venyttely. Mä venyttelen sitä nyt 2 viikon ajan, 2-3 kertaa viikossa. Ja katsotaan, että alkaako se mitenkään niin taipumaan. Ja sitten ratsasta se pitää alkaa mahdollisimman paljon ratsasta oikeaa, että se alkaisi enemmän taipumaan. Mä vielä lakasin tästä käytävän.
käytävän lakaisen vielä. Se on vähän sottainen. Se on vähän lakassa. Mutta muuten kaikki on hyvin. Ja koska perältä lähti kaviosta vaan hirveä palanen, mä jätän siitä lapun tänne, koska mä en mene sisällä käymään. Varmaan siivon tämän tallihuoneen. Ja sitten jotakin häsäilen täällä vielä. Mutta siltä lähti aivan niinku tämmönen kauhea palanen lähti kaviosta. Mä voin vaikka näyttää sen, koska se on tuossa tallessa. Sillä lohkesi oikean kavion ulkosyrjästä lohkesi kavio. Ja tässä on se. Jos mä tarkennan sitä hiukan, niin se näkyy. Tämmönen palanen lähti siitä kaviosta. On tämmönen 5 sentin. Ja ainakin vähän vertakin näkyy. Se taisi lohjata kyllä melko pahasti, mutta täytyy vielä katsoa, että onko se tuleeko sillä verta jalasta. Ei mun kuva antaa uudelleen, koska äsken oli 50-50 zoomilla, joten ei tullut verta. Ja mä kuvaan ensi viikolla My Day-postauksen, koska mä lähdetään Kemiin, niin varmaan tulee semmonen My Day-postaus 1/3, eli 1/3. Mä kuvaan koko viikonlopun reissun, koska me tyhjennetään asunto ja todennäköisesti sitten tulossa ylläri. Ja sitten mä ostan, kun me lähdetään Haaparannalla käymään, mä käyn Hööksissä. Mä käyn ostamassa sieltä kaviorasvaa, että se ehkäisisi kavion halkeutumista ja irtoilua ja sitten pukinkaviota sitä. Ja sitten kun mä saan sitä kaviorasvaa, ja mä joudun nyt varmaan venyttelemään Pyryn kanssa pari viikkoa, niin kuin mä oon varmaan maininnutkin aika miljoona kertaa, mutta kuitenkin silleen, että mä en itse unohda sitten venytellä. Mun täytyy tehdä tuohon nyt semmonen lappu. Mä alan tekemään itselleni muistilappuja, että minä muistan. Ja sitten tämän varustehuoneen minä laitan siihen, kun tänne voitaisiin tuoda varusteet. Mä oon vähän röpsahtanut, pitää vähän siivoilla täällä. Täällä on Hööksin muita pussejakin. Mä teen postauksen ja mä teen nyt tämmösen vähän pitemmän postauksen. Mä en yhtään tiedä, onko tämä tarkka, mutta kuitenkin. Mä teen semmosen, sanotaanko noin 10 minuutin postauksen nyt, koska niitä on haluttu. Ja silleesti. Mä en pystykään kuvaamaan nyt kovin pitkää postausta, koska mulla ei riitä akku. Eli mä toin tähän nämä varusteet. Tossa on kaikki suitset. Ja tossa satula. Sitten mä käärin vain pintelit. Kisahuopa tossa. Käärin vain pintelit sinne nätisti. Tamman häntä jouhia. Ja todennäköisesti tämä video postaus loppuu tähän. Mä en yhtään tiedä, onko tätä tarkka. Mutta nyt tää loppuu, koska nyt mulla loppuu ihan oikeasti akku. Ja sitten seuraava postaus tulee varmaan alkuviikosta. Joten siihen asti moi moi. Näin.